Hyvää iltapäivää kaikille sisustuksen ystäville. Tänään esittelemme teille siis Huomisen kokoushotellitutkimushankkeen. Katsotaan tähän alkuun video siitä. Odotatko innolla seuraavaa kokousta? Et ole ainoa, joka kaipaisi onnistuneempia kokouksia. Tekniikka ei toimi. Toiset ovat myöhässä, toiset eivät valmistaudu kokoukseen. Huonejärjestys korostaa valtaeroja. Luovat ideat jäävät kuulematta. Keskustelu rönsyilee huonon kokoussuunnittelun vuoksi. Kokouksen tehokkuus ja tuloksellisuus kärsivät. Vältä turhautumista ja suuntaa Greeniin, innovatiiviseen kokoustilaan, joka muuttaa muotoaan asiakkaan tarpeiden mukaan. Greenissä olet kuin kotonasi. Riisu kengät jalasta ja virittäydy rentoon tunnelmaan. Nauti terveellisistä tarjoiluista yhdessä työtovereidesi kanssa. Ota hyvä asento mukavassa tuolissa ja olet valmis ratkaisemaan ongelmia sekä luomaan uutta. Smartboard-esitystaulu korvaa videotykin, flappitaulun ja muut kirjoitusalustat. Kaikki Smartboardilla näytetty jää muistiin ja voidaan lähettää kokoukseen osallistujille jälkikäteen. Webex-yhteys mahdollistaa kokouksen seuraamisen myös mobiililaitteiden kautta. Greenin kokousarkkitehti rakentaa kokouksen vastaamaan asiakkaan tavoitteita. Hän muuttaa design-kokoustilan järjestystä, valitsee hyvän olon tarjoiluista sopivat vaihtoehdot, muuttaa lämpötilaa sekä luo kokoukseen energisoivan äänimaailman. Asiakkaalle valitaan neuvottelun tavoitetta tukevat Smartboard-pohjat ja pelit, jotka tehostavat oppimista. Greenissä inspiroidutaan. Yhteishenki paranee ja yrityksen tavoitteet kirkastuvat. Hi everybody! Hey! How are you guys doing? Videoneuvotteluyhteyden avulla myös kollegat ja asiantuntijavieraat ympäri maailmaa voivat osallistua tapaamiseen. Greeni on ensimmäinen kokoustila Suomessa, joka tarjoaa kokousarkkitehtipalvelua. Tule ja koe kokouksia tehostava ja ideoita synnyttävä Greeni. Ole osa kokoustamisen tulevaisuutta. Joo, tosiaan. Hei, munkin puolesta. Mun nimi on Jukka Salmi ja hän on tosiaan Elisa Koponen ja me ollaan Haaga-Helia ammattikorkeakoulusta. Aihe on tullutkin selväksi, eli Huomisen kokoushotellista ollaan tultu kertomaan. Hankkeessa kysymys on siitä, että mietitään vähän, että mihin suuntaan kokoustaminen tässä muutaman vuoden kuluttua kehittyy. Eli tarkoitus on miettiä sillä tavoin, miten nyt olemassa oleviin tiedoin ja tekniikoin ja prosessein voidaan kehittää sitä kokousten suuntaa. Eli minkälaiset virtuaaliset, sosiaaliset ja fyysiset tilat tässä muutaman vuoden kuluttua on olemassa. Ei lähdetä kauhean pitkälle tulevaisuuteen miettimään, vaan tosiaan tämänhetkisten tilanteen ja trendien haistelua ja tavallaan sitä kautta mietitään sitten, miten jatko sujuu. Me ollaan siitä onnellisessa asemassa, että meidän ei tarvitse pelkästään teoriatasolla miettiä näitä asioita, vaan tässä on fyysinen tila, kokoustila Green, joka on rakennettu tuonne Best Western Hotel Haagaan, jossa voidaan sitten tosiaan tutkia näitä asioita hieman käytännön pohjan kautta, saadaan aitoa palautetta ja sen perusteella sitten lisää arvoa tälle itse tutkimukselle. Et siellä on, kyllä se on pieni tila, 10-12 hengen tila, mutta siinä on sitten videoneuvottelumahdollisuus ja muutamia muita asioita, kuten flappitauluja, piirtoheitin ja tällaiset videotykit on korvattu sitten vähän uudemmalla tekniikalla. Niistä lisää myöhemmin. Meitä on aika mittava joukko tässä hankkeessa, eli tämä kuuluu niin kuin sanottu Tekesin tilaohjelmaan. Ja tosiaan Haaga-Helia ammattikorkeakoulu ja Best Western Hotel Haaga on tässä päähankkeen vetäjinä, mutta sitten on tosiaan 13 muuta yritystä, jotka ovat lähteneet innollaan mukaan. Eli alussa viime vuoden loppupuolella suurin piirtein oli, kun hanke lähti käyntiin, niin mietittiin, että jos 6 yritystä lähtee mukaan, niin hyvä on. Siinä tämän vuoden alkupuolella piti raja vetää sitten tähän yhteensä 13-14 yritykseen. Osa niistä on selkeästi tämmöisiä paikkoja tai yrityksiä, jotka tarjoavat itsekin kokouspalveluita, kuten Lapissa olevat hotellit. Mutta sitten
suuri osa on ehkä tämmöisiä tuotteita ja palveluita tarjoavia yrityksiä, jotka on sitten muun muassa tähän konseptitilaan tuoneet oman panoksensa. Tämänhetkinen tila kokouskentällä on, meillä on varmaan kaikki ihmiset, jotka kokoustaa paljon, niin on joku mielipide siitä, että minkälainen se tämänhetkinen tila, että minkälainen fyysinen ympäristö ja minkälaiset prosessit kokouksiin liittyy. Ja me oikeastaan ollaan sitä mieltä, että näitä prosesseja, jotka on ollut toistakymmentä vuotta ehkä samanlaisia Suomessakin, niin niitä voidaan muuttaa. Siihen löytyy, että voitaisiin löytää jotain innostavampaa ympäristöä, prosesseihin jotain tehokkuutta ja niin kuin aitoa semmoista uutuusarvoa tälle alalle. Ja tässä itse asiassa hankkeen vastuullinen johtaja Haakahelian ammattikorkeakoulun vararehtori Lauri Tuomio on sanonut näin, että me kaikki tiedämme, että hotelleissa tapahtuva kokoustaminen on, olkoon se missä päin maailmaa tahansa, äärettömän puuduttavaa. Kokoustilat ovat lähes klooneja toisistaan ja palvelut on vakioitu, tilat on varusteiltaan ja sisustuksiltaan usein jääneet tosiaan näin vuosikymmenet takaisin asetelmiin. Eli tarve tälle hankkeelle oli tässä vaiheessa ilmeinen, kun aloitettiin. Ja huomisen kokoushotellitutkimushanke kytkee ainutlaatuisesti pienet ja suuret yritykset useita eri toimialoilta yhteen kehittämään uutta konseptia yhdessä käyttäjien opiskelijoiden alan asiantuntijoiden kanssa. Ja palvelumuotoilun yliopettaja Haakaheliasta Vesa Heikkinen on todennut, että kilpailu kokousasiakkaasta on kovaa tällä hetkellä. Kokous- ja tapahtumafirmojen palvelut on laadukkaita, mutta hieman tasapaksuja. On yrityksiä, jotka järjestävät viihdyttäviä tapahtumia, mutta kokouksiin ja seminaarien ei vielä yhdistetä tarpeeksi luovia elämyksellisiä osuuksia. Ja kokoustoteutukset monipuolistuvatkin tulevaisuudessa. Ja tämä on just sitä, mitä Greenillä haetaan. Tämän kehityksen on tehnyt mahdolliseksi oikeastaan teknologian tai tekniikan kehittyminen tässä ihan viime vuosien aikana sillä tavoin, että kaikkien ei välttämättä tarvitse olla samassa tilassa. Eli esimerkiksi videoneuvotteluyhteydet on aito tapa jakaa ääntä, kuvaa ja sen lisäksi myös työpöydän sisältöä, eli tavallaan esitystekniikka on valmiina, joka voidaan jakaa sitten muille tilassa oleville. Elisalla. Niin kuin Jukka tuossa aikaisemmin sanoikin, niin Green on siis tämän hankkeen testitila, jossa testataan meidän partneriyritysten tuotteita ja palveluja. On ollut tosi mielenkiintoista nähdä, että mitä on tällä hetkellä tarjolla ja sitten myöskin mitä ihmiset haluaisi. Jos heiltä kysytään, mitä 10 vuoden päästä te toivoisitte, että kokouksessa on, niin sieltä löytyy vaikka mitä ideoita, mitä mekin sitten yritetään ottaa huomioon tässä hankkeessa. Tässä on nyt lueteltu muutama asia, millä on merkitystä meidän mielestä kokouksen onnistumisen kannalta. Yksi asia on tietenkin hyvä istuminen. Jos istuu monta tuntia huonossa asennossa, niin se ei ainakaan tehosta sitä keskittymistä asiaan. Eli Greenissä nämä vihreät tuolit, iskuinteriorin tuolit, on valittu sinne. Siinä on myöskin pari tyynyä sitten, joilla voi parantaa omaa asentoaan, ja tähän tuolien yhteyteen löytyy pöytiä, raheja ja niin edelleen. Smartboard korvaa siis perinteiset tavat, flappitaulun ja videotykin ja niin edelleen. Smartissa hyvä on se, että osa teistä varmasti on kokeillutkin tätä laitetta, mutta sehän yhdistetään tietokoneeseen, eli kaikki mitä kannettavassa tietokoneessa näkyy, screenillä näkyy myös sitten tässä Smartboardilla. Ja siihen päälle esimerkiksi, jos otetaan joku verkkosivu, mitä halutaan näyttää, niin siihen päälle voidaan sitten tulla kirjoittamaan fyysisesti, ottaa tuosta kynät käteen ja kirjoittaa muistiinpanoja ja tehdä merkintöjä. Ja se voidaan sitten tallentaa muistiin ja lähettää kaikille osallistujille. Ja tähän Smartboardiin voi olla yhteydessä myös ne ihmiset, jotka eivät pääse paikalle, eli he voivat sitten oman kännykkänsä tai iPadin tai muun kautta niin katsoa, mitä Smartilla tapahtuu. Videoneuvottelu on jo ihan tavallinen asia, osa kokoustamista. Greenissä on tarkoituksena se, että osa ihmistä tulee paikalle ja sitten asiantuntijavieraat tai kollegat ehkä muualla päin maailmaa voi osallistua kokoukseen sitten videoneuvottelun kautta. Eli tällä voi ottaa yhteyden toisiin videoneuvottelulaitteisiin tai sitten vaikkapa kannettavaan tietokoneeseen. Huonejärjestys on usein kokouksessa on tämmöinen pitkä pöytä. Pari päivää sitten juuri puhuin yhden henkilön kanssa, joka lähes päivittäin on videokonferenssiyhteydessä kollegoihinsa. Hän sanoi, että on ihan kiva, että on tämmöinen uusi tekninen apuväline, mutta ongelma on se, että heillä on yhä edelleen pitkä pöytä, yksi istuu siellä päässä ja hänelle
tietenkin on mukavaa katsoa eteenpäin, mutta sitten nämä muut joutuu katsomaan joko oikealle tai vasemmalle ja niska on aina kipeä. Eli se ei ole tarkoituksenmukaista Greenissä. Voidaan vaihdella huonejärjestystä tosiaan tarkoituksen mukaan, jos vaikka on videoneuvottelusta kyse, niin laittaa tuolit tuoliympyrään, tai jos tehdään ryhmätöitä, niin tehdä pienempiä sitten ryhmiä näistä tuoleista. Perinteiset pullat on korvattu terveellisillä ruuilla. Greenissä tarjotaan lähiruokaa ja luomutuotteita. Täällä on esimerkki siitä, miltä Greenin aamiainen esimerkiksi voisi näyttää. Eli yksi vaihtoehto on mustaherukkasmoothie, luomukahvi ja tee, pienet cocktail-sandwichit, savulammas ja juustomakuisina, tuorehedelmäcocktail ja pähkinöitä. Ja siinä on yksi esimerkki siitä, minkälaista terveellistä ruokaa täällä tarjotaan. Greenissä on koko lattia matto. Kun tulee sisälle huoneeseen, voi ottaa kengät pois jalasta ja se luo semmoisen kotoisen tunnelman, myöskin vaimentaa kaikua. Ja tästä on saatu paljon hyvää palautetta ylipäätänsä Greenin yleisilmeestä, että se on semmoinen mukava ja rentouttava, että kun tullaan sisään kokoushuoneeseen, niin semmoinen tietty jäykkyys katoaa ja pystytään paremmin innovoimaan ja luomaan uutta. Meidän kokousarkkitehtipalvelua suunnitellut Violetta Salonen on koonnut vähän yli 20 erilaista bisnesaiheista peliä, joita voidaan sitten Smartboardilla pelata. Eli on esimerkiksi strategiapalavereihin omat pohjansa ja pelinsä ja tutustumiseen ja niin edelleen. Eli kun ihmiset tulee itse taululle tekemään, se aktivoi heidän osallistumistaan ja myös se, että käsitellään asioita muutenkin kuin vaan niin, että yksi tai muutama ihminen puhuu, niin tehostaa tietenkin ajattelua. Ketä varten Greeni sitten on, kenen kannattaa tulla sinne? Tietenkin se on ihana tila kaikille, mutta hotellin toimitusjohtaja suosittelee sitä etenkin seuraavanlaisille ihmisille. Eli tulevaisuuden hakuisille yrityksille, jotka haluavat tehdä tuotepromootiota, markkinointia tai mainontaa teknisten apuvälineiden avulla. Myös yritysten meeting management-tiimit voivat käyttää tilaa nähdäkseen, mihin kokoustaminen on menossa. Ja tietenkin kaikki videoyhteyttä tarvitsevat. Greeni avattiin siis elokuussa tuohon Best Western Hotel Haagan yhteyteen noin 15 minuutin ajomatkan päähän Helsingin keskustasta. Se on siinä hyvällä sijainnilla, ei ihan keskustassa, mutta hyvin pääsee autolla ja julkisilla sinne liikkumaan. Mielestäni Greeni sopii hyvin myös kaikenlaisiin innovatiivisiin kokouksiin, etenkin sen takia, että me tarjoamme tällaista kokousarkkitehtipalvelua, jota itse asiassa Suomessa muualla tämän tyylisesti ole tarjolla. Se tarkoittaa sitä, että jos sanotaan, että teillä on 10 hengen tiimi, haluatte luoda uuden strategian ja parantaa yhteishenkeä, kerrotte tämän meidän kokousarkkitehdille ja hän sitten suunnittelee lämpötilan, valaistuksen, huonejärjestyksen, käytettävät pohjat ja pelit ja niin edelleen. Ja tämä sitten auttaa yritystä saavuttamaan tavoitteensa. Tästä ideasta on itse ollut todella innostunut ja kun ollaan käyty messuilla ja muualla sitä esittelemässä, niin ihmiset on ollut siitä kiinnostuneita. Hieman tästä tutkimus- ja kehityspuolesta, eli tosiaan kun hankkeella on käytössä tämä konseptitila Greeni, niin yritys voi sen kautta niin kuin aidossa ympäristössä, aidolla asiakkailla tutkia niitä omia palveluita ja tuotteita. Ja tämä on mahtava juttu tämän hankkeen puolesta. Eli ei tarvitse pelkästään niin kuin teoriassa, kuten tuossa Elisassa esityksessä on, niin kaikki nämä pienet detaljit on mietittynä jo siinä vaiheessa, kun tätä konseptitilaa tehtiin. Eli päästiin niin kuin vaikuttamaan siinä vaiheessa. Ja tämä itse tilahan on oikeastaan niin kuin se ensimmäinen versio. Eli ainakin tämän hankkeen ajan niin on pyrkimys siihen, että kun asiakkaat antavat palautetta, muut ihmiset, jotka käyttää tätä tilaa, niin sen pohjalta voidaan sitten kehittää kaikkea näitä prosessia, mitä tahansa tilassa onkaan, niin siihen voidaan vielä vaikuttaa. Sen lisäksi, että asiakkaat antaa palautetta, niin luonnollisesti kun ammattikorkeakouluvetoinen hanke on, niin meillä on tietenkin käytettävissä opiskelijaresursseja huomattavasti, samoin kuin heidän opettajana ja yliopettajia. Eli sitä kautta ollaan nyt jo saatu käyntiin esimerkiksi opinnäyteryhmiä, jotka keskittyy pelkästään tähän hankkeeseen ja työstää sitten eri osa-alueita siihen hankkeeseen liittyen. Eli sitä kautta sitten hankkeen loppupuolella saadaan
valtava resurssi siihen, että jotain tiettyjä osioita on tutkittu todella tarkasti. Samoin kuin tietenkin yliopettajien niin kuin tietotaito ja resurssit ja kontaktit on ollut suuressa arvossa ja varmasti jatkossa näin myös. Tulevaisuus tämän hankkeen kanssa on, hanke kestää tuohon huhtikuuhun 2012 asti, eli tämä varsinainen konsepti kaikkinen palveluprosessien esitellään sitten Gastromessulla ensi vuoden maaliskuussa. Mutta sitä ennen tietenkin on hirveästi kehittämistä ja tutkimista tämän aihepiirin puolella. Eli tosiaan se ydinajatus siitä, että minkälaista se kokoustaminen on, se on se tutkimuskysymyksen kärki. Sen lisäksi on vielä muutama tavoite, johon halutaan vastauksia. Eli tavoite 1 on se, että tästä Green-konseptitilasta tehdään ihan aidosti myytävä tuote kaikkine palveluprosesseineen. Ja toinen on se, että löytää uusia ratkaisuja ihan yleisesti tähän kokousalalle, joka kehittää sitten yrityksiä omassa liiketoiminnassaan. Niin kun tästä tulee sellaisia vastauksia, joiden avulla niin kun voidaan kehittää kokousalaa yleensä. Se on toinen tärkeä pointti. Tähän liittyen vielä mukana olevan yrityksen Viikinlainen tuotepäällikkö Jaakko Ahti toteaa näin, että haluamme olla mukana Haaga-Hällin ammattikorkeakoulun ja muiden yritysten kanssa tutkimassa sitä, mihin suuntaan suomalainen kokouskulttuuri on menossa muun muassa tilavaatimusten ja teknisten tarpeiden osalta. Eli tuleeko tekniikka olemaan niin helppokäyttöistä, että ongelmia ei synny. Ja odotamme mielenkiinnolla projektin tuloksia, joita me hyödyntää myös oman palvelumme kehittämisessä. Ja tämä on juuri sitä, mitä mukana olevat yritykset tekee. Eli heillä on joku tietty ajatus siitä, mitä he tältä projektilta saavat. Ja he toivovat sitten loppuraportissa ja muiden kautta, että sieltä tulee niitä vastauksia heidän omaan liiketoimintaan. Vielä Lauri Tuomin kommentti, eli huomisen kokoushotellikonsepti voidaan monistaa myös muihin hotelli- ja kokoustiloihin, jolloin ne voivat tarjota vastaavanlaisia tulevaisuuden kokousympäristöjä omissa tiloissaan. Eli nämä ajatukset ja ideat on tietenkin sitten muidenkin yritysten ja alan toimijoiden käytettävässä sitten, kun hanke on lopussa. Sieltä voi löytää jotain ajatuksia. Jos vielä sen verran kertaa näiden edellä mainittujen lisäksi, mitä me ollaan tässä nyt tehty, eli tosiaan nyt oltu tässä viime aikoina aika paljon messulla, eli ollaan Cisco Expossa ollut sihteeriassistenttimessulla ja nyt tosiaan muutama päivä tällä Havitaaressa ja varmasti lisää tulee, eli kerrotaan hankkeesta ja niistä ajatuksista. Sitten on tosiaan tietenkin tämä konseptitila on tehty, suunniteltu ja sen lisäksi hankkeesta on olemassa nettisivut huomisenkokous.fi, jolla on Facebookissa, Twitterissä, LinkedInissä, eli pyritään mahdollisimman paljon kehittämään tätä hanketta. Ja tämä osa näistä sosiaalisen median palveluista tietenkin toimii erinomaisena tämmöisen crowdsourcing-alustana, eli ihmiset, jotka kokoustaa ja heillä on jotain sanottavaa siitä, niin voivat antaa tuotekehitysideoitaan ja muitakin ideoitaan koskien niin kuin yleensä kokoustamista. Ja sitä voi niin kuin kaikki kokoustamisen yritykset ja siitä kiinnostuneet olla sitten poimia sieltä nämä parhaimmat. Tämä on vielä osa Helsingin World Design Capital 2012 statushankkeita, tämä huomisen kokoushotellihanke. Ja tosiaan tässä on mietitty näitä aika kokonaisvaltaisesti tätä kokousta itse asiassa. Eli keskiössä on tietenkin se kokoustaja itse, että hänen tarpeensa ja vaatimuksensa ja sen mukaan kaikki muu on oikeastaan semmoista, niin kuin, mikä vaan auttaa sen kokoustamisessa, itse tapahtumassa ja prosessissa. Mutta tästä oikeastaan voitaisiin vielä kysyä yleisöltä, eli mikä on ollut esimerkiksi semmoinen, että onko tilalla väliä, että onko tämmöinen kokoustila, onko sillä merkitystä itse kokouksen kannalta? Jos vaikka ne, joiden mielestä on merkitystä, voisi nostaa käden ylös. Lähes kaikkien mielestä siis. Tästäkin on saatu kyselyssä erilaisia vastauksia. Joidenkin mielestä sillä ei ole väliä, voidaan istua yhden pöydän ääressä ja niin edelleen, mutta on ollut tosi mielenkiintoista olla tässä hankkeessa mukana sen takia, että varmasti jokainen suomalainen jossain vaiheessa elämänsä kokoustaa ja tälle asialle on paljon tehtävissä, että aika ei menisi hukkaan ja saataisiin enemmän irti kokouksesta. Se herättää yllättävän paljon intohimoja tämä aihe. Kyllä, jokaiselle huonoja tai hyviä, mutta meillä on, jos teitä kiinnostaa kokoustaminen tai selvästikin kiinnostaa, kun täällä tätä esitystä kuuntelette, niin voitte tulla käymään meidän aamiaistilaisuudessa. Me järjestämme näitä säännöllisin väliöin ihmisiä, jotka haluavat tutustua tilaan, joko ottaakseen sieltä ideoita omiin kokouksiinsa tai sitten vuokratakseen sitä myöhemmin käyttöönsä. Eli jos teitä kiinnostaa tämä, voitte antaa käyntikortit esityksen jälkeen. Kiitos mielenkiinnosta ja nähdään sitten Greenissä.
Joo, kiitos minun puolesta.